professori Charles Xavier on kuollut. Hänen oppilaansa ja alaisensa eivät kuitenkaan ehdi suremaan tätä, sillä maailma vihaa ja pelkää yhä kaikkia mutantteja. X-Men-ryhmän johtaja Cyclops-tiimeinen onkin pian työntouhussa, kun ihmisten ystäviksi itsensä nimennyt äärijärjestö on kaapannut nuoren mutantin. Mikä pahinta, näillä rasisteilla on käytössään mutantteja metsästävään Sentinel-jättirobottiin kuuluvaa teknologiaa. Vangittu Roberto saadaan kyllä pelastettua, mutta arvoitus siitä, miten ihmisten ystävät pääsivät käsiksi Sentinel-teknologiaan, pysyy. Selvittääkseen tapauksen Cyclopsin on nieltävä vihansa ja mentävä vankilaan kuulustelemaan Henry Gyrickia, miestä, joka ampui professori X:n. Muksuna katsoin minäkin paljon 90-luvun Spider-Man-piirrossarjaa, mutta sen arvostetumpi sisarsarja X-Men ei koskaan samalla tavalla innostanut. Yritin toki nyt aikuisena siihen tutustua sen jälkeen, kun olin kahlannut Spider-Man-sarjan läpi Disney Plusasta. Mutta en päässyt siihen niin hyvin sisään, että olisin jaksanut katsoa enempää kuin ensimmäiset jaksot. Tästä huolimatta lähestyin avoimin mielin Marvel Studiosin animaatio-osaston luomaan jatko-osaa sarjalle. Uudet tekijät ja isompi budjetti, näet voisivat tehdä jotain varsin toimivaa ysärisarjan päälle. Sain katsella uuden X-Men 97-sarjan ensimmäiset jaksot ennakkoon ja yllätyin todenteolla. Kyseessä on nimittäin todella terävä startti sarjalle, joka tuntuu olevan erittäin hyvin pereillä siitä, mistä X-Menissä on aina ollut kyse. Heti ensi alkuun sarja toivottaa katsojat, niin uudet kuin vanhatkin, tervetulleeksi alkuperäisellä X-Men-animaatiosarjan tunnusmusiikilla. Vaikka alkuperäinen sarja ei itseään minulle saanut myytyä, olen aina pitänyt kyseistä biisiä todella kovana rallina. Sen mukansa tempaavat tahdit pistävät katsojan heti loistavaan lauantai-aamuista muistuttavaan tilaan. Nopea, jännittävä jyskytys saa odottamaan riemulla alkavaa seikkailua. En osaa tarkkaan sanoa, mitä muutoksia X-Men 97 on biisiin tehnyt, mutta se tuntuu terävämmältä ja määrätietoisemmalta, loppuun asti hiotulta laatuviihteeltä. Musiikin tahtiin näytettävät kuvat ovat pääasiassa päivitettyjä versioita alkuperäisen sarjan alkuvideosta. Jälleen kerran sarjan päähahmot loikkaavat katsojan eteen omat logot seuranaan. Vanhat katsojat saavat sopivan annoksen nostalgiaa ja uusille katsojille tehdään nopeasti selväksi, ketkä ovat sarjan keskeisimmät hahmot. Osa hahmoista on toki uusia tulokkaita, joten vanhoillekaan katsojille kyseessä ei ole pelkästään vanhan sarjan uudelleen lämmittämisestä. Ainoa huono puoli uudessa tunnarissa ja sen kuvituksessa on se, että vanhat humoristiset sanoitukset eivät enää toimi samalla lailla, kun hahmojen järjestys on nyt eri. Hyvä intro voi huijata katsojan nauttimaan kehenommastakin sarjasta tiettyyn pisteeseen asti, mutta ei yksin riitä laadun takeeksi. Onneksi X-Men 97 johtava luoja Beau DeMaio sekä hänen tiiminsä tiesivät mitä ovat tekemässä. Sarjan ensimmäiset jaksot ovat napakoita ja luokseen kutsuvia, mutta ennen kaikkea sisältävät tonneittain sydäntä. X-Men ja Marvelin mutantit ovat aina toimineet allegoriana kaikenlaiselle syrjinnälle. Oli sitten kyse rasismista, homofobiasta tai ihan vain koulukiusaamisesta, kaikenlaiset heikommassa asemassa olevat ihmiset ovat löytäneet itsensä professori X:n oppilaiden joukosta. Tämä on heti ensimmäisessä jaksossa X-Men 97 ytimessä. Jaksossa X-Menit kohtavat heti ensimmäisenä Ihmisten ystävät -nimisen vihajärjestön, joka on verrattavissa mihin tahansa valkoista ylivaltaa kannattavaan tosielämän järjestöön. Näiden edustaman viha istuu luonnollisella varmuudella piirrossarjaan, mutta tuntuu silti absurdiudessaan valitettavan todelliselta. Inhomilla vaikkapa Henry Gyrick ja Bolivar Trask-nimiset konnat puhuvat mutanteista on saatu kuulostamaan todella niljakkaalta. Tosielämän malleja ei voi olla näkemättä, kun nämä saarnavat siitä, miten mutantit yrittävät korvata ihmiset planeetalla. Halusi tai ei, tätä tarinaa ei voi kertoa ilman, että samalla puhuu myös väestönvaihdoksen kaltaisista salaliittoteorioista. DeMaio varmistaa käsikirjoituksellaan, että katsojat tietävät, millä puolella historiaa X-Men-joukko seisoo asian suhteen. Tällaisen tarinan toimivuus piilee tietenkin ennen kaikkea sarjan päähenkilöiden kuvauksessa. Katsojan yhteys hahmoihin ja kokemus näiden inhimillisyydestä on se, mikä saa katsojan tuntemaan sen vaaran, minkä hahmotkin. DeMaiolla tiimeinen onkin melkoinen homma käsissään, sillä X-Men 97 on sellaiset kymmenisen päähenkilöä. Puolen tunnin jaksoissa olisi mahdollista antaa heille kaikille oma hahmonkaarensa, eikä DeMaio onneksi sellaista yritäkään. Hän on onnistunut mainiosti poimimaan muutaman tärkeimmän hahmon kuhunkin jaksoon, joita korostaa. Erityisesti Cyclops ja Jean Grey pääsevät parasvaloihin kahdessa ensimmäisessä jaksossa. Hahmojen elämäntilannetta selvitetään dialogin kautta, joka on saatu oikein nokkelasti rakennettua.
Siitä kautta katsojat saa tarvitsemansa tiedot kohtuullisen vaivattomalla tavalla, ilman että kirjoituksessa kuitenkaan joudutaan sortumaan kiusallisiin lauseisiin, jossa hahmot kertovat toisilleen asioita, mitä heidän pitäisi jo tietää. X-Men 97-sarjan tekijät ovat todella tietoisia lähdemateriaalinsa dramaattisuudesta ja siitä, miten supersankarit olivat tavallaan Stan Leen keino huijata sarjakuvien lukijat seuraamaan saippua oopperaa. X-Men 97:ssa hahmot tuntuvat kokonaisilta ihmisiltä, joilla on oma elämänsä, intressinsä ja tuttavansa myös kohtausten ja jaksojen välissä. Heidän sisällään tuntuu sykkivän aito sydän ja aivoissa liikkuvan todellisia tunteita. Ne hahmot, jotka eivät pääse parasvaloihin kahdessa ensimmäisessä jaksossa, ovat kuitenkin selvästi läsnä tukemassa uudelleen rakennettua X-Men-maailmaa. Esimerkiksi Morphin ja Bishopin sisäiseen maailmaan ei juurikaan jakson aikana kurkisteta, mutta hekin saavat mainioita hetkiä vähintään sarjan toimintakohtauksissa. Antamalla näiden myös osallistua ohimennen dialogiin, DeMaio tuntuu vakuuttavan katsojille, että kukaan näistä hahmoista ei ole mukana turhan takia. Itselleni tuli ensimmäisen kahden jakson perusteella sellainen olo, että sarjan tekijät välittävät näistä hahmoista ja pyrkivät tarjoamaan niiden faneille uusille ja vanhoille vähintään jotain iloitsemisen aihetta jokaisessa jaksossa. Dialogia ovat tulkitsemassa loistava kaarti ääninäyttelijöitä. Osa heistä on uusia rooleissaan ja osa taas uusia roolinsa alkuperäisestä ysärisarjasta. Itse en ole varma, kuka on uusi ja kuka vanha, sillä häpeäkseni en ole niin paljon perehtynyt ääninäyttelijöiden maailmaan. Mutta sen voin sanoa, että tämä kaarti toimii erinomaisesti. Heidän kemia toisensa kanssa on todella nättiä, saaden vuoropuhelun loistamaan kuin missä tahansa elävänkin toiminnan sarjassa. Mukana ei ole turhia julkisnäyttelijöitä, vaan piinkovia ammattilaisia, jotka antavat kullekin hahmolle omalaatuisen säväyksen, tarjoten katsojille syvän immersion näiden maailmaan. Erityisesti haluan nostaa esiin Magnetolle äänensä antaman Matthew Watersonin. Mikä upean monipuolinen suoritus. Hän pystyy tuottamaan hahmolle niin saarnaavan paiksepuheita kuin vilpitöntä paatostakin tavalla, joka yhdistää realistisen näyttelyn ja piirretyn hahmon parhaat puolet. Jokainen hetki, jona häntä sai kuunnella, oli yhtä juhlaa. Animaatiosarjaa arvostellessa ei voi olla puhumatta sen visuaalisesta ilmeestä. X-Men 97 on onnistunut tässäkin lähes täydellisesti. En ole suuri ystävä ysäripiirrettyjen tyylin ystävä, mutta sarja tuntuu haluavan minut käännyttää, aivan kuten Amazon Primein Invincible-sarjakin. X-Men 97 ottaa pohjakseen edeltävän sarjansa, mutta hioo sen rosoisen pinnan sileäksi. Siinä missä ysärisarjat joutuivat välillä oikomaan animaatiossa ties minkälaisten puhuvien päiden kanssa, on X-Men 97 pidetty huoli siitä, että ruudulla on koko ajan sopiva määrä liikettä. Terävät värit ja sulava liike takaavat toimintasarjan, jonka katseleminen on juhlaa koko ajan. Heroes Reforge-kanavalla mainittiin jonkun sanoneen X-Men 97 olevan se sarja, mitä ysärianimaation fanit lapsena luulivat katsovansa. Hahmojen liikkeet ovat lähes saumattomia, eikä yksikään ruutu tullut hutaistulta, vaan kuvitus pysyy johdonmukaisena koko ajan. X-Men 97-sarjan kaksi ensimmäistä jaksoa ovat erittäin onnistuneita seikkailuja, jotka saavat varmasti kaikki katsojat nopeasti puolelleen. Visuaalinen ilme sarjassa on niin kaunista kuin olla ja voi, tehden samalla kunniaa lähdeteokselleen. Sarja ymmärtää X-Men-maailman ytimessä olevan kertomuksen syrjinnästä ja valjastaa sen kertomansa tarinan ytimeksi. Hahmojen välinen interaktio on rikasta ja ääninäyttely erinomaista. Tuskin maltan odottaa, että näen tätä lisää. Samalla innolla odotan myös teidän positiivisia ja rohkaisevia kommenttejanne. Kertokaa, mitä itse piditte näistä jaksoista ja millainen suhde teillä on alkuperäiseen Ysäri X-Men-sarjaan. Painakaa kuitenkin ensin peukkua, tilanappia, kelloa. Muistakaa myös tsekata leffamedia.fi ja tietenkin Marvel Podcast Suomi. Kiitos kaikesta hyvästä.